you. Yes, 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 joo. Jepa, jepa. Joo, tää on aika hyvä. Hyvä, yes, moi. No niin, oikein hyvää huomenta. Nyt saadaan tänne selostuskin kuntoon ja päästään tämän päivän B-finaaliin. X30 junior-luokkaa mennään ja näyttää siltä, että siellä on kohta enää 4 kierrosta hommaa jäljellä. Tällä hetkellä hommaa vie. Ja nyt sitten Jan Kalmeet, toisen August Lakkapää, kolmantena Emil Virtanen, hänen takanaan Joonas Jäskeläinen, Jeremy Östring, Jesse Sirviö. Siinä top 5 ja B-finaalista nyt sitten 3 menee jatkoon. Ja sen ollen kaikki pitää olla tässä kohtaa tietenkin pelissä. Radioliikenne huutaa tuohon korvaan, niin se on vaan vaikea välillä keskittää, mutta tässä hyvät ihmiset. Numerolla 100 Jan Kalmeen tulee nyt sitten johdattaa tätä kolmikkoa. Toisena August Laikkapää tällä hetkellä ja Emil Virtanen siinä nyt sitten kolmantena. Eli tätä 3 kärkeä hän tulee nyt tässä seurata, koska kaikki pitää laittaa tuohon katuun, mitä vaan mahdollista on tänään saada irti. Ja kaikki on asfaltissa nyt kiinni, kaikki ajotaito, aivan kaikki pitää laittaa peliin, että on matka tuonne A-finaaliin vielä tänään mahdollinen. 2 parasta tällä hetkellä on Jan Kalmeet, August Laikkapää. Kolmantena Emil Virtanen, hänellä ei periaatteessa ole mitään hätää. 3 kierrosta matkaa maaliin, mutta Joonas Jääskeläinen voi olla vielä se henkilö, joka tulee nyt sitten tuolta ja yllättää tämä Emil Virtasen tuossa vielä viimeisillä kierroksilla, joten jännittävä B-finaali tästä nyt saadaan kyllä aikaan tähän junior-luokkaan. Mikäläisellä on täällä näköjään taas taulu aivan päin prinkkalla, koska se on Kalmeet, Virtanen, Jääskeläinen tuo järjestys. Rupesinkin kattoon, että eipä nyt ole ihan tutun näköisiä numeroita tuolla tällä hetkellä, koska tässä tulee Jan Kalmeet ja Emil Virtanen. Ja Jääskeläinen Östring taistelee nyt sitten tuosta kolmospaikasta tällä hetkellä. Väkevän näköistä vääntöä. Kalmeet, Virtanen tulee tässä. He ovat jo varmistelleet tuossa paikkaa nyt sitten heidän takanaan. Joonas Jääskeläinen taistelee Jeremy Östringin kanssa tuosta kolmospaikasta. Kuka tänään kruunataan tuonne kolmospaikkaan, se selviää ihan näillä näppäimillä, kun kohta enää 1 kierros on matkaa maaliin. Taulut, pelit, pensilit on saatu kuntoon, joten kiitoksia taas henkilökunnalle näistä huoltotoimenpiteistä, että päästään tänään vetämään nyt sitten viimeisenä päivänä täällä Alahärmässä. Finaalipäivä on käsillä. Kaikki huipentuu tänään tänne nyt sitten Suomen IAME Series Finlandin osalta, ja tänään palkitaan tietenkin voittaa tuossa palkintapodiumilla. Me katsotaan Jan Kalmeet, Lakkapää, Jääskeläinen, Östring, Kalmeet, Virtanen siis, Jääskeläinen, Östring on tuo järjestys.
tällä hetkellä. Östring olisi ottamassa kolmas paikkaa, mutta kyllä se näin, että Jääskeläinen ei anna tuumaakaan periksi. Oh, nyt siellä otetaan vähän rengasippaa. Siinä kohtaa pieni isku tulee tuohon eturenkaaseen, kun siinä ohitustilanteessa ollaan kyllä aivan vieri vieressä ja puskuri puskurissa kiinni. Ja katsotaan nyt tämän jännitysnäytelmän loppuun asti, koska viimeisellä kierroksella tullaan kyllä. Se on niin, että Jakalamet ja Emil Virtanen lähtee tästä nyt aivan selkeästi kyllä. Ottavaa paikat yksi ja kaksi, mutta kolmas paikasta vielä taistellaan ja sinne tulee vielä kolmaskin henkilö. Ja se näyttää siltä, että se on Jesse Sirviä, joka painaa vaikka väkisin siihen nyt siihen samaan porukkaan. Kuka sieltä nyt tulee tällä hetkellä? Tasainen on! Tasainen on! Minun taulu näyttää siltä, että se on Jalkalme, Emil Virtanen, Jeremy Östring, tuo kolmen kärki, joka tässä nyt sitten on. Otetaan tähän tarkistuslaskentaa ja tulokset sen sitten kertoo. Joonas Jääskeläinen, Jesse Sirviö, Timi Mälkki, Eero Vileen, Kasper Ylänen, Niko Sinkkonen, Oskari Sokka on tuo top 10 järjestys, joten mielenkiintoinen. B-finaali tähän junior-luokkaan saatiin myöskin aikaan. Pieni hetki ennen seuraavaa B-finaalia aloitetaan täällä konttorikuntoon, että ollaan valmiita sitten tämän päivän finaalitaistoon.